Ihan ensimmäisenä haluan kiittää Avekia siitä, että he tukevat ansiokkaasti kokeellista mediataidetta muiden muotojen ohella. On huojentavaa, että Avekin toimintaan suunnatut leikkaukset eivät toteutuneet, mutta prosessi toimikoon myös muistutuksena, että työtä kulttuurin tukemiseksi pitää jatkaa monilla eri tavoilla ja tasoilla. Avekin rooli organisaationa on tärkeä kasvavien taiteen muotojen tukemisessa, joita ei vielä ehkä käsitetä taiteena yleisessä keskustelussa. Lisätty todellisuus, yhdistetty todellisuus ja pelit esimerkkinä tästä. Yhteiskunta ei selviä ilman taidetta, ja tämä tarkoittaa, että taide on olennainen osa yhteiskuntaa kaikessa moninaisuudessaan. Taiteen asemaa tulisi katsoa niin, että se voisi olla nykyistä laajemmin mukana niissä keskusteluissa, joissa tulevaisuuden suuntia määritellään. Kulttuurityöläiset kärsivät pandemian vaikutuksista rajusti, ja olisikin tärkeää löytää tulevaisuuteen ulottuvaa tukea ja toivoa juuri nyt, kun tilanne on ollut niin vaikea pitkään. Olen miettinyt viime aikoina taiteilijan ammattia ekologisen kriisin aikakaudella. Miten toimia haasteiden edessä lamaantumatta? Mikä on mielekästä kulttuurista toimintaa tilanteessa, jossa olemme koko planeettaa koskevan kriisin äärellä? Ongelmaa ei kannata ajatella binäärisellä tavalla. Kestävyys on symbioottinen käsite. Sitä ei voi erottaa tai jakaa ekologiseksi, sosiaaliseksi tai taloudelliseksi. Samalla tavalla taide ei ole irrallaan näistä prosesseista. Mielestäni esimerkiksi paljon puhuttu ekologia ei ole aihe eikä teema, vaan se liittyy herkkyyteen tuntea vastavuoroisuuteen liittyvät resonanssit silloin, kun ne tapahtuvat. Elämän käytäntöjen muuttumisen kautta tulee muutos myös taiteen tekemisen prosesseihin. Taiteen itseisarvo rakentuu sen kautta, että se on mutualistisessa suhteessa kaikkiin muihin yhteiskunnan osa-alueisiin. On paljon keskustelua, jossa puhutaan taiteen oikeutuksesta, mutta tässä keskustelussa ei voida milloinkaan juotaa mitään universaalia mallia. Taide ei ole mielestäni peili, sillä peilin ongelma on se, että se on vertauskuva, joka heijastaa vain samuutta. Ehkä taide on kieli, jolla parhaimmillaan voidaan kokea ja ajatella monimutkaisia systeemejä ja lukea niitä yhdessä. Taiteen kaltainen teko tai tilanne toimii peilin sijasta huokoisena alustana, jossa aktiivinen ajattelu voi tapahtua osmoottisesti. Reflektion käsite on juurtunut niin syvälle ajattelun rakenteisiin, että on vaikea nähdä mitään muuta. Samalla tavalla juurtunut on kehollisuuden ja kielen välinen kuilu. Otan nämä tässä esille, koska ne edustavat ongelmia, jotka motivoivat minua tekemään taidetta. Sanat rakentavat maailmoja ja sillä on väliä, mitä sanoja valitaan. Taiteilijoita pusketaan usein tilanteeseen, jossa heidän täytyy selittää teos tyhjentävästi ennen kuin se on tehty. Projektimallit ovat syrjäyttäneet sen, että ajattelu olisi mahdollista tehdä kerrostaan ja hienovaraisia eroja tunnustellen. Tuntuu usein siltä, että kielen tulisi ympäröidä ja selittää teoksen idea täydellisesti. Palaan usein tieteiskirjallisuuden tapoihin rakentaa maailmoja, kun mietin teoksiin liittyviä prosesseja. Tieteiskirjallisuuden kautta voi syntyä kuvittelun tasoja, jotka muuten jäisivät vähälle huomiolle. Mutta kuinka kuvitella kouriin tuntuvien rajoitusten ja kriisien keskellä? Spekulatiivista fiktiota kirjoittanut kirjailija ja esseisti Ursula K. Le Guin on todennut näin: jotta voisimme käyttää maailmaa paremmin, meidän tulisi lopettaa sekä aikamme että maailman haaskaaminen ja opetella uudelleen täällä olemisen tavat. Sillä joka tapauksessa tekomme käyttävät maailman resursseja, tiedostaen tai tiedostamatta. Eteen tulee kysymys materiaalien käytöstä, niiden kestävyydestä ja tuhlauksesta, ja lopulta niiden käytön seuraamuksista. Nämä eivät ole taiteilijoille asetettuja erityiskysymyksiä, ne ovat kysymyksiä kaikille. Noin 10 vuotta sitten tein teosta, jossa keskeisenä aiheena oli kuparin globaali kiertokulku. Päädyin ajatukseen, että suuri osa teknologioista vieraannuttaa niiden alkuperästä, toisin sanoen materiaalisten yhdisteiden matkasta kulutettavaan muotoon. Tutkimuksesta tuli alkemistinen keitos, jossa yhdistyi geopolitiikka, ilmastonmuutos, kaivokset ja mytologiat. Jo alustava ymmärrys tästä vyyhdistä auttoi paikantamaan tekijyyttä uudella tavalla, näkemään omien tekojen energeettiset lähtökohdat eri näkökulmasta. Mutta nykyään en ajattele, että tämä olisi riittävä taiteen aihe.
Se on enemmänkin ajattelun pohjavire, josta voi lähteä liikkeelle. Taiteessa ekologinen siirtymä ja muutos on tapahduttava ensisijaisesti siellä, missä näyttelyiden tuotantoja pidetään itsestäänselvänä asiana. Ja tässä tarkoitan sitä, että näyttelyn saaminen ei ole taiteilijalle todellakaan itsestäänselvä asia. Mutta esimerkiksi museot ja biennaalit tuottavat sisältöä ja jakavat resursseja jatkuvasti. Taiteilija voi toki luoda esimerkkejä, mutta yksittäisestä taideteoksesta on varsin hankalaa luoda yleistä käytäntöä. Jos taidetta arvostetaan, niin silloin sen tilaajien olisi syytä tarjota taiteilijoille mielekkäitä väyliä ja edellytyksiä tuottaa sitä esimerkiksi hiilineutraalilla tavalla. Jälkifossiilista tai vähän kuluttavaa taidetta on tehty jo pitkään. 60-luvulla monet taiteilijat tekivät taidetta kirjaimellisesti niillä välineillä, jotka sattuivat olemaan käsillä, kun he saapuivat studiolle. On myös selvää, että monet meidän ajan ongelmista oli tiedossa jo 50 vuotta sitten. Kun puhutaan ekologisesta taiteesta tai ekotaiteesta, pitäisi löytää kyky nähdä yksinkertaistavien representaatioiden ohi ja katsoa enemmän sinne, missä tieto kerrostuu monimuotoisemmin. Taide on mielestäni hyvä syntetisoija. Toinen tapa ilmaista tämä on se, että ei ole erillistä ekologista taidetta tai ekotaidetta, vaan on taidetta, joka on sensitiivistä keskinäisille riippuvuussuhteille ja symbiooseille. Ja nämä suhteet eivät todellakaan ole aina tasavertaisia. Puhumme esimerkiksi maailmanlopusta vaikkapa ilmastonmuutoksen yhteydestä, mutta tässä on tärkeää huomata, että monien alkuperäiskansojen maailmat ovat jo loppuneet. On olemassa taso, jossa on aivan selvää, että olisi syytä löytää nopeasti keinot toimia maapallomme hyvinvoinnin hyväksi, mutta on myös taso, jossa on puhuttava siitä, miten monien kriisien vaikutukset jakautuvat eriarvoisuuden kautta. Feminismin monet suuntaukset ovat tärkeässä roolissa yhteiskunnallisessa kehityksessä ja tarjoavat työkaluja näiden kipeiden kohtien kartoittamiseen. On tärkeää tunnustella jatkuvasti uusia sanoja ja tapoja kuvaamaan todellisuuden synteesejä. Ja minulle esimerkiksi feministinen tieteen filosofia on toiminut opettajana tässä. Tiedon muodostuksessa ei ole neutraalia pelikenttää, vaikka harha siitä olisikin joskus olemassa. Ajattelen nykypäivänä useita tekemiäni asioita symbioosien ja kanssaelon pohdintoina. Mietin teoksissani sitä, minkälaisia reaktioita tapahtuu, kun monet elämänmuotot kohtaavat samassa tilassa. Jos puhun biodiversiteetistä, niin se tulee myös limittyä tapaan tehdä ja esittää taidetta. Yksittäinen teos on usein vain kiteytymä laajemmasta kimpusta. Ja vaikka se ehkä tuntuisikin lopulliselta, niin ajattelen aina, mitä teoksen synnyttämästä jäljestä, sen kompostista, voi kasvaa. Teen töitä modulaarisesti pyrkimyksenä pois projektimalleista. Modulaarisuudessa on osittain kyse ajatuksen ja materiaan punoutumisesta niin, että molemmat kierrättyvät ja rakentavat takaisin kytkentöjä. Ja haluaisin tässä lopuksi vielä kiittää niitä tahoja, jotka ovat kannatelleet minua ja työskentelyäni vuosien varrella. Taide ei koskaan synny tyhjiössä. Samalla tavalla kuin ihmiskeho on monilajista yhteistyötä, niin taide on monien tekijöiden ja toimijuuksien summa. Kiitos.